Empatiaa, eli kyky asettua toisen asemaan, voi olla vaikea ilmaista netissä tapahtuvassa vuorovaikutuksessa. Meitä IFissä kiinnostaa, kuinka lisätä digiempatiaa ja muun muassa parantaa empatian välittämistä chatin välitteisessä vuorovaikutuksessa ja asiakaspalvelussa. Siksi osallistumme HUMEX-nimiseen tutkimusprojektiin. Sen ensimmäisistä tuloksista on meillä täällä kertomassa Katri ja Mari. Terve! Mitäs tiedämme tutkimuksesta tähän mennessä? Joo, no kokeessa selvitettiin tosiaan sitä, että mikä kaikki ennustaa palveluneuvojan ja asiakkaan välisen vuorovaikutuksen onnistumista chatissa. Ja nyt on alustavia tuloksia kasassa ja on tosiaan selvinnyt, että empatialla on väliä. Eli mitä paremmat empatiataidot palveluneuvojalla, niin sitä laadukkaammaksi asiakkaat koki sen chat-vuorovaikutuksen. Eli mitä paremmat empatiataidot, sitä paremmaksi on koettu se vuorovaikutuksen laatu chatissa. Ja myös on enemmän koettu yhteyden tunnetta, jos palveluneuvojalla on ollut korkeat empatiataidot. Ja se, mitä seuraavaksi pitää selvittää, on se, että miten tämä empatia elää siinä tekstissä. Eli miten ihmiset pystyy välittämään sitä sen pelkän tekstin kautta sitä omaa empatiaansa. Että onko ne jotain sanavalintoja, että käyttääkö empaattiset ihmiset esimerkiksi enemmän persoonapronomineja tai hymiöitä tai jotain tällaista. Että miten se tunne tarttuu siitä tekstistä. Eli tässä vaiheessa tiedetään, että empatia parantaa vuorovaikutusta ja nyt halutaan vielä sitten erityisesti tekstipohjaisen vuorovaikutuksen kannalta katsoa sitä, että mihin asioihin sitten voi kiinnittää huomiota silloin, kun ei näe toisen kasvoja. Entä pystyykö kuka meistä vaan oppimaan empaattisemmaksi ja miten? Pystyy ilman muuta. Eli se on taito siinä, mistä muutkin taidot. Empatian kannalta on tärkeää, että otetaan toisen näkökulma huomioon ja aktiivisesti asetutaan siihen toisen asemaan. Ja työyhteisöissä voidaan vaan ihan yksinkertaisesti keskittyä ihmiseen ja ihmisten hyvinvointiin. Se auttaa parantamaan empatiaa. HUMEX-tutkimuksen tulokset osoittavat, että me IFissä olemme oikealla tiellä panostaessamme empatiataitoihin. Uskomme, että empaattinen työyhteisö on avain paitsi erinomaisiin asiakaskohtaamisiin ja hyvään fiilikseen työyhteisössä, myös laadukkaaseen liiketoimintaan.